Moikka vaan kaikille, tänään 7. päivä joulukuuta ja eilen mä sain siis tän puomin. Huomasin näkyy nyt sellainen hienon puomin. Ja katsotaan mitäs tänään saadaan joulukalenterista. Ottakaas. Joo, sori, nyt mä joudun kuvaa täältä toisella puolella. Tai siis niinku tänne päin kuvaamisen, koska äsken mä kuvasin niinku itteen päin tavallaan sillä tavalla. Niin tuossa on 8 lukut, kun se ei näy. Tuossa on 6. Tuossa on. No, ja sit aukaistaan se. Ai jes, mä sain näin. Eli mä sain siis nämä jutut, niin kuin tuossakin näkyy. Tuolla. Ja sit nää. Mennään sit vielä aukaisemaan suklaakalenterin. Mä tuon sen tänne. Eli mä toin tänne nyt sen suklaakalenterin. Siellä se on se 8 luukku. Tuolla. Eli tämmönen suklaakalenteri. Ja aukaistaan se. Katsokaa, sieltä tuli tämmönen aivan ihana tähti, Milan suu ja silmät. Moikka! Eli tänään oli siis 8. päivä, mä sanoin tuossa alussa, että tänään on 7. päivä. Sori, siis 8. päivä on joulukuuta tänään. Ja huomennakin tulee joulukalenteri ja moikka! Apua. Tänään mä varmaan sen teen jonkun videon. Moikka!